Hei, olen Mika Vanhanen, toiminut yli 30 vuotta kansainvälisenä muutoksen tekijänä. Minulle on tärkeää, että joku pitää liekkiä yllä hyvän puolesta. Tässä esityksessä kerron, kuinka sinä ja yhteisösi voitte liittyä mukaan kohti kestävämpää tulevaisuutta. Tehtäväni on sytyttää ja vahvistaa liekkiä, ihmisten sisäistä motivaatiota toimia paremman tulevaisuuden puolesta. Olen omistautunut auttamaan organisaatioita ja yhteisöjä löytämään uusia, tehokkaita tapoja rakentaa rauhaa, ymmärrystä ja kestävää tulevaisuutta arvojen ja käytännön tekojen avulla. Matkani varrella olen myös oppinut, miten kulttuurisen ymmärryksen voima voi sytyttää tämän liekin ja luoda aidon yhteyden kestävään muutokseen. Maailma kaipaa ratkaisuja, kun arvopohja murenee ja epävakaus vallitsee. Peace Circle on 3 vuosikymmenen kokemuksesta jalostunut malli, joka istuttaa rauhaa arkeen. Tämä oivallus syntyi puuta istuttaessa. Ensin sydän myötätunnolle, sitten pää ymmärrykselle ja lopuksi kädet teoille. Näin syntyy kestävä yhteys. Peace Circle yhdistää rauhan, kestävän kehityksen ja yhteisöllisen oppimisen fyysisesti, digitaalisesti ja symbolisesti, konkreettisina puistoina ja jaettuna kokemuksina. Yhdessä Peace Circlen avulla istutamme rauhaa. Tarjoan puheenvuoroja, työpajoja ja valmennusta. Opitaan yhdessä ja reflektoidaan. Tuodaan arvot esiin tekoina. Ota yhteyttä. Ei anneta liekin sammua.